Kun ei oo ajanut täällä ennen. Ei niin. Oi vittu. Oi vittu. Vittu jos noi kilvet lähtee nyt niin. No, kulkee vähän enemmän kuin 4-5. Sano tuolla noin. Mä kytken muuten noin ledit pois tästä noin. Sammuko ledit? Joo. Joo, hyvä. Oi perkele. Vittu kun meidän pitää nyt oikeesti päästä pois täältä. Toivottavasti toi kerkee nyt lähtee. Perkele, ei saa ajaa. Mä käyn ei yhtään. Pitäis toi pikkutietä yrittää saada. Se ei ottanut onneksi ainakaan noita kapereita. Eli kilvet ei ehkä lähde. Kyllä joo aina. Mulla ei oo varmasti. Ei sitä ei saa. Se on nykyään 4. Okei. Selvä. Miksi mun silmät menee tossa? Sano vaan niille, että mulla on nurmella, että ei sitä ajaa. Niin oli mullakin kanssa, mä vaan sanoin, että jos meidän ledeistä sanoo, niin mä otan ne pois. Se oli silleen, se on vähintä, keskittyä nyt vähän muuhun asiaan. Hyvä, ettei nyt sattunut mitään. Joo. Ei, siis se vaan ole. Ei tähän tarvii ainakaan täällä. Onks nyt oikein? Oli näin. Joo. Ainoa järkevä ratkaisu, mitä me nyt keksittiin tässä, niin tehdään sillä, että ajelette meidän perässä. Mennään vähän matkaa motaria, mennään siinä reunassa ja pysyttelette tuossa meidän pöljyssä, mennään pilkut päällä. Niin Joo. ohjataan teidät tuohon vanhalle. Joo, siis se on. Kiitos siitä. Siis mikä Turun tie? Tuusulan. Joo. Joo, mennään sit Tuusulan kautta. Joo, eikö se mene sit Tuusulan kautta? Jos sillä Joo. on menossa. No niin, hyvä. Kiitos Saadaan teidät turvallisesti pois. Joo, se on ihan... Ei saatu enempää. Tämmöisen läheltä piti hommia, mutta... Niin mä olin just, tultiin tuolta, mä meinasin, kun tossa oli toi Tuusula-kyltti. Mä en ollenkaan nähnyt, kun nää on vähän tuossa nää lasit. Mä huomasin tossa ton merkin, niin pikkuveli paineli vaan ohi tonne noin ja mä olin silleen, että pysäytä. Näytti mulle. Sitten me oltiin tässä reunassa ja sanoin silleen, että käännetään ympäri ja sitten se oli kääntämässä. Sanotaanko, että se oli melkein vielä huonompi ratkaisu kuin se, että lähditte tonne painamaan. Nee. Melkein hyvä, että tulitte niin varsinkin tässä putkassa vielä. Niin. Tietenkin tulee tuolta kuitenkin aika vauhdilla, niin tulee niin. te olette todella yllättävästi tossa noin. Niin, tossa ei oo niinku näin mitään, kun on lehdet edessä ja hyvä, te ootte mopoilla, niin... Niin, me ollaan toisessa asemassa siinä. Niin. Hyvä, että tulitte Joo. Mut hyvä, kun kiitos, kun jos päästään siihen johonkin. Joo. Me lähdetään tuosta ajelemaan edessä, niin pysytelkää meidän perästä. Mennään jotain 4-50 välein. Joo. Pysykää siinä pöljyssä. Joo. Meidän vanavedessä, niin me katsotaan. Joo, valmiita lähteä. Ollaan me... Vähän pelästys. No. Ehkä se oli ihan hyvä. Nyt tuli tommoinen säikäytys, niin
Ehkä pieni opetus nyt, että Joo. ensi kerralla niin mietitään vaikka vähän etukäteistä reittiä, ettei Niin, lähdetä siis vähän kun niinku me oli- zombailee sillai. Niin kun Lähdettiin siis sieltä me ollaan kohti vaan, mä oon niinku tossa ajellut tossa Kehä kolmosen niinku tuupakas jumbo, Joo. allrighti, moposportti siinä. Ja sit kun lähtee vähän pitemmälle, niin sit on niin hukassa. Joo, Ja faijakin oli silleen, että tulkaa nyt kotiin sieltä ajoissa. joo, no niin. No mutta me ollaan valmiita ainakin. Menee tosta ohi, niin nämä parit menee tosta noin, niin me otetaan tuohon etupuolelle ja Joo. jatkaa vaan mopoja käyntiin. Mitä sano? Normaalisti menee tonne, kun on jousi. Joo. Ei se tykkää ainakaan mihinkään, jos sä vaikka rupeat ottaa vastaankin, niin sehän heittää sitä oikein pitänyt kyllä himaa varmaan kestää, niin siksi saat se siellä. Joo, meillä on huomenna tarkoitus tehdä sellainen huolto. No niin, Katoillaan vähän kaikenlaista. lähdetään liikenteeseen. Joo. Vittu. Koita painaa se niin hiljaa vaan. Joo. Noniin. Joo. Eli mihin päin me tästä niinku? Tota,
vanha Tuusulantie lähtee tosta liikenneympyrästä kun lähdette niin Sinne. oikealle. Eli Eli käännyt tosta Tonne. Asuriin. joo. Sitten siitä on se liikenneympyrä, mistä äsken ajettiin. Joo. Lähdette siitä oikealle. Se on vanha Tuusulantie. Eli siis lähdetään niinku eteenpäin, mistä me tultiin äsken. Niin. Joo. Eli käytännössä tuolta suusta tultiin nyt lähtee oikealle, niin jatketaankin Joo, sinne Suomeen. okei. periaatteessa. Eli sit me päästään siihen vanhaan Tuusulantielle. Se ja on sit vanha siitä. Tuusulantie. Joo, hyvä. Sitten on tuttu. Joo, no ehkä. Sitten löydätte perille. Ehkä. Eihän tuo motori Joo. ole. Soitetaan sit 112 jolla. Joo, Kiitos. joo, kiitos. Illan jatko. Illan jatkoin.